voitaisiin tehdä semmoinen sister tagi, semmoinen kaksiosainen, jossa toisessa osassa on semmoinen challenge ja sitten toisessa osassa on ihan tää perussysteemi. Ja tänään mulla on mukana mun sisko ja hän tulee nyt tässä näin. Tässä on Amanda. Moi. Aloitetaan sillä osa ykkösellä. Meillä on kysymykset tässä puhelimella. Minkä ikäisiä olette kumpikin? Mä oon 15, mutta mä täytän 16 joulukuussa. Mä olen 19 ja täytän 20 elokuussa. Kuvaakaa toisianne yhdellä sanalla. Fiona on Yksi sana. positiivinen. Tää on tosi random, mutta ajelija, koska Amanda ajaa aika paljon sen autolla. Sekoittavatko ihmiset koskaan teitä keskenään? Ei. Ei sekoita, koska Ei. me ei ole yhtään saman näköisiä. Vaikka monet sanoo. Kattokaa nyt. Mitkä asiat teitä ärsyttää toisissaan? No, mä ärsyttää Fionassa se, että se ei koskaan kuuntele mitä mä sanon. Mä ärsyttää se, että sä oot välillä liian laiska. Et aina, mutta välillä. Miltä tuntuu, kun siskosi tekee YouTubeen videoita? No niin, kerropas Kuoma sen nimi. Ei mitään erikoista, koska mä oon nähnyt kumminkin kaikki videot, mitä se tekee ja mä oon editoinut niitä. Mun mielestä hyvältä silleen. Riitelettekö koskaan? Siis hei! Ei ikinä. Ei ikinä. Parasta toisissanne. Parasta sussa on ehkä se, että sä oot mukava. Ja Äh. se oikeesti Fiona on tosi harvoin tosi huonoa tuulella, että se on yleensä tosi iloinen. Amanda on silleen niinku... siis sillä on niinku helppo jutella vähän niinku silleen kaikesta tai silleen. Oletteko sotkuisia? No, Ollaan me, mutta mä oon ehkä vähemmän sotkunen kuin Amanda. Paras sisäpiirivitsi. ananaslauma ja onko kuuma on ainakin kaksi. Niin, ne on semmoista, niitä muistaa. Paras muisto yhdessä. Vesipuistoreissut ja sitten matkat ylipäätään. Niin. Oletteko 100% siskoja? Ollaan. Olemme biologisia siskoksia. Arvatkaa toiselle lempilaulet. Tää on niin easy. Lana on meillä molemmilla. Joo, Lana on Se meillä on semmonen molemmilla. yhdistävä tekijä. Joo. Kummalla kestää kauemmin valmistautua? Fionalla. Mulla. Korkkarit vai matalapohjaiset kengät? Et se aina niinku riippuu tilanteessa. Et ei voi oikein sanoa, että kummat vaan niinku molemmat. Housut, mekot niinku housut vai mekot kautta hameet? Ei, mulla on housut tuolla, hameet ja mekot. Lempieläin. Mulla on koira. Pingviini ja koira. Jos talonne palaisi ja koko muu perhe olisi turvassa, minkä pelastaisit ja miksi? Mä pelastasin puhelimen ja luultavasti tietokoneen, koska tietokone on kaikki kuva. Ehkä rahat, puhelin ja lahturi. Komedia, kauhu vai tyttöjen leffa? Kaikki! Tyttöjen leffa. Mulla on kaikki, mä tykkään kaikista. Mä tykkään tyttöjen leffoista. Nokia vai iPhone? iPhone. Lempi elokuva. Lempielokuva. Gone Girl. Ja mulla on The Great Gatsby. Jotain outoa, mitä syöt. Sipuli ja sitruuna. Sipuli ja sitruuna. Onko teillä mitään yhteistä? No siis tyyli jotain musiikkityyli, ehkä Joo, puoliksi ja sitten TV-sarjat. ja leffat ehkä. Lempi TV-sarja. Pretty Little Liars. Vampire Diary. Eli tässä oli nämä perus sister tagin nämä tällaiset kysymykset.